Sofin arskits täällä ja nyt olisi taas RTC osa 4 ja me joinnettiin taas keskeräiseen lobbyyn ja täällä on joku Kodjonne, jolla on 8 strikki, niin se ainakin pitää tappaa täältä. Mutta kumminkin, me ollaan siis, me on mennyt yhden levelin eteenpäin, koska täällä on tullut yksi Guardmori ja sitten me on liivannut siitä ja näin, niin toivottavasti se ei nyt haittaa. Ja sieltä tuli Kodjonne, se tulee sinne talloon, missä me oltiin äsken. Joo, meikä tappaa. Mitenkin meikä kertaa täältä ne? Toi on ollut se sama. Misäköhän se on se äijä? Ainakin se tappaa mut täällä talossa. Paljon se heitti? Aijaa, se on kuollut. Hei vittu. Pitu tässä mullakin. Niin. Siinä oli Kodjonne. Älä please liputa mua. Tää ei varmasti kyllä pitänyt kuiskopä. Tähän, no niin. Tuolisti. Klaan takia se fatse ja sitten haarra. Ymmärrä tuollasen. Perusjonnet. Ei, miten sain mut tossa? Me kuulin tuon, mutta vittu kain kerinyt kääntyä. No ei tääkä kyllä mikään kovin hyvä lobby. No ei. Siinä on siinä nurkassa. Mitä tulee? Nää on vähän tämmösiä kämppäreitä, kaikki istuu nurkassa. Jep. No sentään meikä ainakin saatana plussilla. Onko mies? On näkyy. Sitä Kodjonne! Tää on kyllä semmonen jonne. Se on. Joo! Vittu tapaan vielä kerran. Perkelee. Ui vittu Acer Suppressorin. Tää kämppää porukassa tuolla. Ja mitä tuo musta pekka heittää 0-0, vaikka se pitäis lopussa tuomaan minuut. Mitä vittua just kävi? Näillä on UAV vissi ilmassa. Tuo ampui mut seinän läpi, josta se ei edes nähnyt sitä, että mi olin siellä. Lol. Se oli Kodjonne. Niin oli. Mitä vittua toi yks teki? Se tuli leveliäkin. Kodjonne, ihan oikeesti. Meikän on Kodjonne ACR. Miten sulla menee niin hyvin? En mei tiiä. Se vaan löyvenä. Mä kuulun varmaan puolet kämppäreille ja puolet räjähteis. No vittu, miten mei saan tuon tapehtua tästä? Jahmora. Jahmora. Pitäisikö mennä tänne jossakin vaiheessa taas uimaan tai jotakin? Ui vihko, kun meikä kuulee tää äijä, mutta... Siellä on siellä ikkunassa yksi, mutta se näkää nyt ja kurkissa, mutta silti. Ui vittu, G36 ja Suppressor. Se on viturraiks. Jep. Vittu, se on kare. Ei saatana, Kodjonne. Voi vittu, mulla on yhtään paroksi, mutta kämpeä siis. Olis kiva saa kuva se. Taas PP. Löyty saatana maasta. Saatana.
tänne. Jaa! Täällä on varmaan saatana jokaisella assassa. Tekkä vittu. Älä ota täkeä. Joo. Mitä vittua tää? Tää musta Pekka vaan ampuu meikää täällä. Iiemästä vittu. Sinne meni. Ja kuoli yhempästä peritaan. Voi perkele. Suurus porukat kotona me huutas ihan täysin. Voi vittu MP7. Vittu. No niin, nyt loppu tää, mutta oli aika lyhyt matsi, mutta mehän sitten tuossa ensi matsin kieppeillä, kun tää peli alkaa, niin no niin, ja nyt ollaan taas täällä matsin puolella, ja näköjään Cardmore tuli tänne. Meidän tiimissä on Cardmore. On tuo Pinfro. Oho, niin jo. No ei katsonut niin haittu. No ei. Jos olisi ollut vihollisen, niin se olisi ollut saatanasti, mutta ja kerää tägejä varmaan aivan vitusti. Stuck! Mitä helvettiä? Stukki heti alku. Jolo. Ja mitä vittua? Emmekä äsken kuollu. Tää moraa vaan! Ol. Vittu mikä äijä. Juokse ihan täysin ja moraa. Oho. 4-4 Magnum. Tällä lähtee. Sillä lähtee. Itse eka. Ei osu toka. Tää kaikki liivas on heti. No jep. Mitä vittua? Täällä oli insi tuossa saatana. Kuulosti hyvältä. No mitä vittua? Nyt tuli tapaan toi joku. LOL. No. Tuo oli paska. MITÄ?! Tää moras mut kun se spawnas insiltä. Taas. Ja meikä vielä kämppä siinä se insillä. Aas, sille. LOL. Arskan huupi. No joo. Ei saatana. Ui, meikä sai uuden title. Destroyasin auton. Otan umpin. Jos tällä lähtis varmaan vähän paremmin. Jaa, siellä on snaippaaja, no otetaanpa tuo AS-50 ja ammutaan se sieltä saatana. Tää yks laittaa vaan insiemi ja ammuu sen koko ajan AS-50 tuolta. Mitä vittu? Onko häpeä? Vittu, yrittääkö tuo boostata tai jotakin? Nyt se sai ammuttua mut. Mitä helvettiä? Se laittoi 3 kertaa insin tuohon. Oliko vähän retu? No vissii. Mulla on vähän striikin poikasta tässä. Ei vittu, nyt se ei laittanut. Voi vittu, jos mä olisin tuon saanut tosta vielä. Mä olisin yhä päästä spessa. Vaikka senkin moabini. Ok. Jos tarjoat Riskosa transklassi dipi. Pituus. Hyi vitu omaa kuoli melkein sen takia. Hyi tuo mille paskaa se. Vois kyllä melkein vaihtaa tähän. Onkohan täällä tää kämppäri taas? Meikä on Skarrelia. Häpeysi. Missä nää on?
Yksi näyttää ainakin kämppivän tuolla. Ja yksi tappaa itseä singolla. Siis vielä ei ole oikeesti yhtään kettä. Ja kyllä kämppää aivan helvetisti. Ja tää kämppii tuolla talossa FMG9 kanssa. Nyt se äijä kuoli. Mitä vittua tuokin teki? Oiskaa kattoo mitä se. Se pääs kaveri. Ouu. Ui M4 aikoin. Red Dotin. Tää vittu vielä kuultaa. Kysellä on. Saiko mikä tappo? Double tosta vaikka. Saiko mekä double headu? Joo. Mitä vittua? Nyt meikä kuolee, koska selkään tuli. Voi paskaa. Voi striikeä vaikka kuinka vituusti. Me saa vielä tässä RTS ja muuta. Me luppais. No ainakin sitten kun saa vähän parempia asseita. Jos se saa niin... Vittu. Me ei tiedä, että tuolla on, mutta... Pakko käy kattoo istuuko tää ei taas tää. Ei istu ennen. Tuo ei ainakin istu. Ei istu tuokka. Tää on paska, tää on niin paska. Ei vittu, tää tuli mua selkeä, me tuuraana siis. Tuolla on tuolla talous yks sniperi. Mitä se meikään kuolis? Siellä on insi varmaan siellä. Se pitää varmaan uudestaan insi, älä tapaa sitä. Joo. Joo. Se laitto. Joo, me huomasin. Anna se vaan laittaa sitä insi. Laittamassa. Ei, en me enää antanut, koska me ei pelkästään tappaa. Ei, helvetti. Tässä on vielä 4 minuuttia, mä tässä ehtii, jos tuo kaartoi, vaan pelissä tuo kaikkia, mitä tappoi. Niin. Juoksiko tästä alas? Oh. Ei, miten tuo huomas mut tuossa? Tuossa ei kaveri äijä. Mulla on spessut, mitä helvetti. Joo, mulla on vielä yhden päästä. Ja mitä vittua tuokin tekee? Me patan partin maasta ja väätellä fiili. Joo. Paljon se olis vielä kuot fiili? En tiedä, mutta mulla on aivan... Mulla on ehkä niinku 10 striikki. Kyllä se ehittäis on vaan pihetti. Ehkä. Mulla oli joku 15 ja kuoli. Se mitä tuli. Nyt lähtee fiili. Ai ei niitä olekaan tää. No vastustajat ei oo kyllä todellakaan mitään hyviä. Itmar partilla, tää ei oo todellista. Tosiaan se siltä tapettu. Monta näitä on? Siis missä nää kämppää? Niin. Mä en ymmärrä oikeesti. Täällä on 5 äijää ja kettä ei löy. Kannattaa muuten kattoo sitä jokaisen... Jokaista kulmaa. Mulla on 4 striikki tällä partilla. Ei saata. Siellä. Nyt se on vaihtunut vähän kämppispottia. Ai se insimies. Niin, se istui joku puun takana tuolla. Ei vittu. Se laittoi aina uudestaan insi, kun se kuoli. Jep. Siinä oli kyllä tulee kämppäri. No on kyllä. Nyt lähtee fiidi. Täällä on porukka. Ui hedu. Meikällä on varmaan tähän tosta. Joo, double hedu. Vittu. Joo, triple hedu fiidi. Espessu. Juu vihu. Se oli vaan splitaattu. No niin oli, ei ollut splitaattu. No rollaava se oli ainakin. Ei olikin.
Mulla on muuten yli spessu tällä Barretilla, mulla on joku 10 striikki. Täällä vaan vedän näitä. Ei saatana. Ite kuulijasta. Mä en kuitenkin kuivisko pelasin vikaa vielä. Eikä kuoli, mutta silti. Ja ikinä sun triple hedon fiidi. Katoppa vaikka sitä siinä sun videossa. Joo, kyllä minä näin sitä killfeedistä. No siinä oli vaan iso väli, mutta silti. Niin. Eikä vaan siihen vikaan sille. Kyllä se osuu, meni kuivikskope päähän. Ei saata. Kummallakin meni kyllä ihan hyvin. Jep. Anikki! Ja kyllä ymmärtää miten nää kämppii näin paljon. Nää kyllä kämppii ihan kohtuudella kumminkin. Joo. Oho, aika nätti nahat tuli. Voisi olla 40+, mutta ei. Ei vittu, se ei meikä ettei vihollinen. Mutta mä vetän tähän vielä. Kuitenkin heitti huolempi kuin me. No niin. Se ei saanut vittu edes moabia. Oo, vedätkö stankilta? Se oli varmaan neutralizer. Niin. Mutta tuota, me vetän tähän vielä yksi peli, että me nähdään sitten pelissä, että aivan mahtavaa päivää kaikille. Tai miksi me en edes tiedä, miksi me sanoin tuon, mutta nyt ollaan taas tuota täällä pelissä. Toi vitun retu. Saatana. Kolmatta osaa tähän näin, niin aina se saatana. Aivan mahtava päivä kaikille. Ja siinä on taas joku insikämppäri. Joo, mekin huomaa. Me jää oottaa tätä. Joo. Mitä vittua? Tuo meidän se vettää triple. One shot triplet meihin. Se veti meikän marki. Sai 2. Vetiikö? Joo, joku randomi. Oo, oh, quickscope. Toinen tappu. Mulla on 4-0. Mulla on 2-1. Mitä? Tää on kyllä ihan niinku... random naattiin. Nyt oli jo paskaa, mulla oli yhden päästä spessut. Mä otas 2 lippua. Mutta siis tää Prolordi. Tää on aivan helvetin hyvä snaippaamaan. Meikä otti Hedupitsissä sitä, se ei tiennyt missä me oli, niin se vaan veti meikä. Siitä saatana. Parasta tulle. Niin näet. Kun nyt jota onnistuu. Käynne vaan 180 levelissä. Vittu. Aina kun minä ammun jotakin, niin joku tulee jostakin. Kiva kun tää reko, niin näkee kaikki sitten. Ui vittu, oho se. Ei saatana, kun tuo vaan istuu tuolla. Sain onneksi. Täällä oli Fadi. Joo. Joo, vihkoa tätä spawnaa. Ja tuos nipuuttaa meikät heduklitsistä, miten? Joo, tuo on just se. Tuo on just se saatana snaippaaja. Mulla olis pessut. Tää heittää näitä naatteja kyllä ihan kohtuudella. Akro. Joo, tuo on kyllä hullu sipuutta. Se on. Ei se ole insikossa perkele. Joku heittää vittu vestiäkin täällä.
Jaa, mitä helvettiä, se olikin tuossa. Mitä se oli? Jossakin tuossa V-tä ottamassa ja makasin. Meikä nyt tässä mä olen. Joo ei, se heittää meikän randomilla. Mitä vittua? Jota kyllä vestit. Miekin tii äsken, mutta emme jaksa saatana, kun ei ne, ei ne vittu auta mitään. Ei ne kyllä hirveesti auta. Siellä on aivan saatanasti. Mitä vittu, miten me sain sen tosta? Meikö vaan niinku ampuu tän auton läpi näitä? Mitä vittu? Auton penkkejä läpi vaan vittu ammu näitä ihan huurus. Missä tää on tää poika? Laita taktaliisirit ja miten näkee spawns. Ja kuulin sen, mutta... Jaa, siellä näyttää ole. Siellä on näköjään insikin. Voi vittu, nyt tulee vihollista. Jep. Eikä oo tavan sisällä. Joo, tää veti snipulla hitmarkin meikä, niin heti sen luo se heti. Joo, meikä kuolee NYT nyt. Rip. Tää on ihan hullu snipuuttaa tää yks. Tää Pro Lord. Se veti nyt tossakin nouskope. Niin ymmärrä miten se vettää meikään koko ajan. Aina kun mulla on striikkemmi kuole sille. Ja voi vittu, että tulee suoraan. Meikä kuolee ihan varma. Mitä meikä kuollu? Me saa vaan hitmarkit siitä. Ei saatana. Tuo yrittää kiertää mun selkää, mutta me kiertää sen selkää. No. Ja se Lord lähti juoksi heille. Spessut. Tää Advanced Warfare. Ei, mitä vittua mies mielessä sanoo, tää Advanced Warfare. Ei sen nauta, kun ne saa tuo... Eikö niin, ja sulla se auto? No, ei se auto, kun mulle pro on. Ole vaan tuossa talossa. Mitä vittua tää on? Mun kasi ei striikki. Vittu. Mulla tuli striikki, että kuori tuli. Ysi ei striikki. Vittu lähtis nyt tää emppi. Niinpä. Mulla on 9 striikki. Meillä pitäis ottaa vähän näitä lippuja. No joo. Oho, mulla on 4 striikki, yksi lähti. Ui saatana, siellä on. Mitä? Kylläkin on striikkeltä, kun pitäis ottaa lippuja. A big steel. Jep. Mulla on 11. Mitä vittua? Miten mie nähnyt tätä? No tietenkin se kämppi puskassa Assassin's Steadyam. Slate of Handin kanssa. Ja sillä oli hamrskope! Mitä helvettiä! Joo, meikäkin kuoli siihen.
vittu mikä kämperi ihan oikeesti. No jep. Siellä oli äijällä vittu hamroskopee. Ei voi ymmärtää tommosia äijää, jotka käyttää jotenkin hamroskopee. Laitetaan barretin, tällä lähtee taas viiri. Mulla on mennyt itse asiassa aika hyvin, vaikka tää on saatana outpost, tää on helvetin iso mappi. Tuli hitmark, niin veti, meikä veti kuikskopeista siihen äijä. Se on hyvä sinne puuttua. Saatana. Joo, ja spreijasi hedun, no niin. Oli hyvä. Arsko käy hakkee B. Joo. Mä käy vaan hakkees. Mullakin on spessut taas. Ihmeko meitä kuolee? Käy hakkee nyt se B. Joo, ihan just. Mun pakko ottaa näitä tappoja täältä vähän. No siellä on ihan saatanasti. No, kato pelipisteet. Omaa tottaa B, huuh. Teiltä trippetä, eikö Jaaro sano olla? Joo, meikä kuoli. Mitä tuossa lähti ihan saatanasti tällä MP-ysillä ja mitä vittua? Multikin. Ihan tommonen perus. Ei huuta. No ase. Vielä yksi tappu. Tuu nyt tänne. Ja sillekin kuuluu. Tuolla nurkassa sanoi just 48 tappaa outpostissa. Aika hyvin. Mutta tuota... Tää oli nyt tämä RTC-jakso. Me nähdään sitten ensi RTC-jakson parissa ja... Joo, kadotta saatiin finaliksi, mutta me nähdään ensi RTC-jaksossa. Tykätkää tästä videosta ja kommentoikaa, jos jotakin mietteitä. Ja mulla tällä kertaa enempää. Finarskot kiittää ja kuittaa. Se on...